Oksanen tosiaan, joka oli Saipan tehokkain pelaaja helmikuussa. 7 ottelua, tehot 4+2. Näin sitten loistava syöttö maali kulmalle. Ja sieltä Saipan avausmaali tähän iltaan. Ja se on Mikke Saari, joka saa naputtaa kiekon maalin kattoon. Alle 2 minuuttia pelattu avaus erää. Ja Mikke Saari, hänen maalillaan idäsputtikit avaa tämän ottelun maalihanat. Näin tämä ketju, joka on nostettu Saipan ykköseksi, saa nautiskella tämän illan avausosuman. Saipa pääsee keskialueelle ja pääsee jopa ylivoiman hyökkäykseen. Tuleeko syöttöä takatolpalle? Lopulta se tulee ja se menee maaliin! Saipa menee 2-0 johtoon ja onko David Goodwin, joka saa sinne ohjausta väliin. Joka tapauksessa toimitus maalille ja kiekko pomppii, se kuin pomppii kuin pomppiikin sisään. David Goodwin tänään toinen syö tehopiste, 1+1 jenkki hyökkääjälle. Ja Saipa hyökkää, Saipa kannattajille toista kertaa tänään aihetta riemuun. Katsotaan tästä, mitä siinä tapahtuu. Kyllähän se on komea ohjuri. Keskustasta Kallela. Kallelalla on tilaa kääntyä. Kiviranta. Jättö Kleruu. Kleruu maalin eteen ja komea ohjuri maali. Joel Kiviranta laittaa lavan väliin, kun sieltä lähtee nyt valetään Kleruun toimitus. Ja tällä maalilla Sport tulee maalin päähän. Se on myöskin pitkästä aikaa valetään Klerulle tehopiste ja Joel Kiviranta jatkaa 2 pelinä maaliputkessa. Ja nyt tämän ottelun viimeinen kliimaksi. Se tulee tässä. Tikka voittaa aloituksen. Sunde laukoo. Kohimaa torjuu. Maali on tyhjänä hetken aikaa. Mutta Saipa selvittää tämän ja summeri soi. Ja sen jälkeen lentää hanskat ja mailat. Ja nyt lähdetään. Siellä on Roope Talaja. Ja nyt tämä jännitys. Se purkaantuu. Nyt otetaan sitten miestä. Ei, se on Tommi Tikka. Se on Tommi Tikka, joka siellä kouluttaa nyt sitten Markus Kojoa. Tikka vastaan Kojo. Tikalla kypärä irronnut ja nyt siellä sitten Talaja vetää jotain omaa humppaa taustalla. Tikka ja Kojo. Ja siellä on Kojolla. Ja naama auki, kuten näette. Ja näin purkautuu tämän pelin höyryt sitten tähän pieneen kaksinkamppailuun, kun summeri on soinut. Loppulukemat 1-2. Ja siihen purkautuu Tommi Tikalla varmasti myöskin todella paljon pettymystä tuohon kamppailuun.